We may be new to this country, but we believe that by sharing, kindness, and dialogue, we can build very strong bridges very quickly. Thank you for being here with us tonight. Tämä ilta ei olisi mahdollista meille osallistujille ja varmasti voi meidän kaikkien vieraiden puolesta sanoa, että kiitos tästä, arvostamme tätä suuresti. Olette ansainneet tässä kohtaa vielä yhden apurit. Ja mä soitin täällä Kanteletta, se oli mukavaa ja oli tosi hyvää ruokaa. Kiva tavata ihmisiä ja kuulla teidän kulttuurista. Mä oon ollut aikaisemminkin näissä illoissa, mutta jotenkin tällä kertaa oli oikein semmoinen lämmin ja vapaa tunnelma ja hyvä ohjelma. Sekä järjestelyt että ihmisten yhtenäisyys, koko ryhmän yhtenäisyys on ollut hienointa. Tämä on hieno tilaisuus. Teillä on niin paljon annettavaa yhteiskunnalle, että teidät pitää saada paremmin sisään sinne. Se on tän illan anti. Fiilikset on hyvä. Mä oon todella kiitollinen, että me kutsuttiin tähän ja on ollut hyvä ruoka ja hyvä ohjelmaa kanssa. Mä oon aika utelias ihminen ja musta on ollut kiva kuulla varsinkin Selimiltä kaikkea uutta, miten Ramadania vietetään ja miten tätä iftar-juhlaa vietetään. Eli on tosi hieno ja lämminhenkinen tapahtuma ollut. Ja on ekaa kertaa täällä tänään. Mä tänään paastosin. Hyvin meni. Oli ihana sen jälkeen syödä ekaksi taatelia ja sitten ruokaa. Tää oli hienoa, että täällä oli myös kristitty pappi ja sitten oli tietysti islamilaista. Se oli hienoa, että tuli näiden uskonnot myös esillä. Tykkäsin siitä. Ja tietysti hienoja ihmisiä. Oli ihana, kun meidät kutsuttiin tänne. Mä oon itse opettajana ja mun oppilaan perhe kutsui minun perheen tänne, niin oli tosi kiva tulla ja oli hyvää ruokaa ja viihdyimme hyvin täällä. Tämä oli mulla eka kerta, mutta kuulemma meidät kutsutaan ensi vuonna uudestaan ja jään sitä odottamaan innolla. Ben çok beğendim çünkü yani farklı kültürlerden gelenler insanlar bu kadar konuşabilir ve birlikte yemek yapabilirler. Bu çok değerli bir şey gerçekten bu dünyada. Çünkü bu kadar çok problemler var bu dünyada. Bundan dolayı bu olaylar çok önemli aslında. Ve biz çok minnettarız bu olaydan dolayı. Evet, çok iyi oldu. Zaten dil kendisi bir köprü. Yani bir dil mükemmel şekilde konuşmuyorsan da anlıyorsan yeter. Ve bu akşam Fince, İngilizce, Türkçe konuşuldu. İyi. Benim ana dilim başka bir dil ama çok beğendim. Kiitos kaikille. Rakennetaan